Huomenta YouTube. Päästä seuraamaan meikäläisen My Day-päivää. Tänään olisi ohjelmassa vuorikiipeilyä. Veikko tuli käymään meikäläisen luona täällä Sunshine Coastilla. Nyt ajateltiin lähteä vuorikiipeilemään ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Ajattelin kuvailla, että mitä täällä tänään tapahtuu. Lähdetään katsoa, että minkälainen vuori on kyseessä. Sitten ei muuta kuin napataan Mitsubishi messiin ja lähdetään ajelemaan. Eka pysähdys olikin kahvilaa. Kello oli vasta 7 aamulla, niin olihan se pakko tulla hakee. Ja kattokaa noin koirat, tuolla ne vaan chillaa ja odottelee. Kinkkujuusto, croissantti ja kaavi korkkas meikäläisen päivä. Veikko oli vähän eri mieltä. No siinä se vuori on. Nyt alkaa jo vähän jännittää. Päästään samalla testaamaan Mitsubishi Offroad-ominaisuuksia. Saatiin Mitsubishi parkkiin. Lähdetään kattoo millainen mesta on. Kaukaa katsottuna näytti aika hurjalta vuorelta, mutta jos tänne on kaverikin kiivennyt, niin kyllä mekin tänne päästään. Tultiin vuorikiipeilemään. Vähän lisää potkua. Lähdetään nyt Veikon kanssa vallottaa vuori. Lähdetään tallustaa. Hyvän kelin pisti. Vähän pilviä ja aurinkoa, eli on kuuma. Joku 25 astetta. Nyt kun äiti tietäisi mihin ollaan menossa, niin ei kyllä hyvä heiluisi. On siinä vuorella koko. Täällä Australiassa on sellainen pilvenpiirtäjä kuin Q1-torni ja se on 385 metriä korkea. Tää on 565 metriä korkea. Aika kapuaminen. Very good. Hey, can I ask you a quick question? Yeah. Is it possible to climb this without equipment? There's a summit trail right around the other side. If you Yeah. follow this track, it goes all the way around. Yeah. It's pretty spicy. Okay. Like, yeah. It's Yeah. possible. It's possible, people do it. Yeah. There's like, it goes up 230 meters. 230 meters. Yeah. Yeah. And it's like slippery rock. Okay. And Yeah. there's sections where it's like 4 meters of vertical sections. All right. So up is not too bad. Coming down is A little wild. bit harder. But yeah, you can walk all the way around. And see how it is. Yeah, and there's warnings the whole Yeah. way of like, Okay. once you go past this people point, around there. it'll be Yeah. clear. Once you But get not past this point. possible to get on the top. Yeah, that goes all the way up goes to the to top. Oh, it goes Yeah. to the Yeah, top. Okay. that track that goes Yeah. up the back. All right. Oh, jätkät sanoo, että pretty spicy reitti on. Monet kyllä tekee sen, mutta lähdetään kattoo jätkillä oli kypälät ja haarniskat. Meillä on vaimarit ja on tuossa ristikaulassa, että siinä vähän näkyy vuoren huippua. Vielä on ollut aika maltillista, pelkästään polkukiipeä. Niin. Mä maalaispoika on, ja panen suihketta kainaloon. Se on hyvin joviaali ilmiö. Mä maalaispoika on. Täällä on ihan sikana puita, mistä on lähtenyt kaikki kuoret pois. Veikko epäili, että siellä on joku majava ollut jyrsimässä, mutta en tiedä saakeli. Näitä on niin paljon täällä. Päästiin ekalle näköalapaikalle. Täältä lähtee myös sitten kapuamisreitti tonne ylöspäin. Tonne mennään, mutta tässä on eka paikka. Ei muuta kuin kapuamaan. Tästä pitäisi reitin muuttuukin sitten vähän. Tällaista on maasto nyt. Pientä kapuamista. Aika jyrkkää, aika kivistä kyytiä. Suuntaan tästä vaan ylöspäin koko aika. Koko aika maisemat paranee. Tässä on varmaan mitäkään tultu. 15 metriä. Vielä olisi muutama 100 metriä ylöspäin. Alkaa hikeä pukkaa. Onneksi ei Veikko tullut mitään 30 asteen hellettä ja aurinkoa. Ei, oltais kuoltu tänne. Oltais kuoltu tänne. Tää on just hyvä tällainen. Kyllä. 25 astetta. Oltaan jäänyt näköjään saakeli kengät matkan varrella. That's nice. Hyvät asikset. Hyvät asikset jäänyt siihen. Tää varo, ettei tuu kivet niskaan. Sitten. Kyllä tässä ihan asennetta on. Siitä pitäisi seuraavaksi mennä.
Sinne niin. Nyt ollaan päästy puoliväliin ja tässä on maisemat. Tää on ehdottomasti yksi hienoimmista jutuista, mitä mä oon tehnyt. Nyt mä uskon, että on aika laittaa kamera pois, että alkaa menee sen verran melkoiseksi tää meininki. Tää olikin oikeeta vuorikiipeilyä, ei edes tajuttu. Tää on aika maksimi, mitä pystyy vetämään ilman varusteita. Tää on jatkuu melkein suorana seinänä ylöspäin. Tänne on helppo tulla, mutta alas voi olla melkoista meininkiä. Sieltä jätkät tulee. Kaikki ketä ollaan nähty, niin on sanonut, että helppo sinne ylös on tulla, mutta koitapa mennä alas ja rukoile, ettei saada vettä. Voi olla aika liukasta menoa, aika korkealla jo ollaankin. Sitten vaan. Sinne vaan. Nyt on vuoren huipulle päästy. Aika kiipeäminen oli. Oli ihan sanojensa mittaan vuori. Ihan meni vuorikiipeilystä. Muutama kohta oli oikeesti ihan semi-hankalakin, mutta kyllä tänne päästiin. Tästä vielä 360 maisemat 265 metristä. Tuolla noin näyttää, että vähän sataa. Toivottavasti ei rupea täällä sataa, muuten tulee mielenkiintoinen matka takaisin. Voidaan vielä katsoa, miltä näyttää tossa ihan alhaalla. Katsotaan selviääkö tästä kamera kädessä. Oho, vähän liukasta. Tossa yksi kaveri sanoi, että joku sen kaveri oli kiivennyt tuolta tonne noin, mennyt roikkuun tuohon pikkuosaan, ottanut kuvan ja kiivennyt takaisin ylös. Aika hullu jätkä, koska tossa on pudotusta ihan loputtomasti. Kyllä kannatti kavuta, nyt me lähdetään sitten takaisin päin. Toivotaan, että ei sade yllätä, niin päästään ehjänä takaisin. Päästiin puoliväliin tätä kapuamista alas. Nyt alkaa vaikea osuus. Sieltä tultiin ja tästä pitäisi tonne mennä. Tää on kaikista jyrkin kohta tässä ja tässä oikeesti joutuu miettimään, että mihinkä jalkojensa ja käsiänsä laittaa, ettei tonne kun vieris, niin henki lähtee. Nyt on haikilta selvitty, tai ei se mikään haikki ollut, se oli vain täysveristä vuorikiipeilyä. Kauhea nälkä tuli, nyt lähdetään etsiin safkaa. En tiedä, kai se on pakko olla, mikäpä muukaan kuin chicken parmi. Luottoruokaa ei petä koskaan. Ei toi ihan joka paikasta ollut ihan täysin itsestäänselvyys. Muutamia hankalia kohtia oli. Kyllä niistä sitten selvittiin, ei se niin paha ollut. Kyllä oli ihan kokeilemisen arvoinen ja varmasti tuo joskus menee uudestaankin. Luotto Mitsubishi venää suoraan auringossa. Huhhuh, tää on kuin sauna. Ei saakeli. Sähdyttiin nappaan kahvit tästä tien varresta. Vähän hippimestan näköjään, mutta lähdetään katsomaan millaista kahvia täältä saa. Jonkunnäköisiä hedelmiäkin tuolla on ja tässä on jonkunnäköinen kahvila. Tämä on näköjään nimetty tämän vuoren mukaan Glasshouse Cafe. Tyylikäs paikka. Niillä oli tarjota ihan hyvät kahvit ja jätskit. 5/5 paikka. Nyt löytyi hieno paikka. Se mitä täältä ei löydy, niin sitä ei tarvii. On sitten mitä ihmeellisimpiä juttuja. Uusi hattu löytyi, oikein old schoolia. Tää päässä mä aion matkustaa ja kerätä liput kaikista maissa, missä mä tuun käymään. Sitten mä annan tän joskus mun lapsenlapsille ja sanon, että matkustakaa enempää maita, mitä mä oon matkustanut. Se oli sellainen video tällä kertaa, mitä tykkäsit. Pistä tili seuraukseen, niin tehdään lisää videoita.